Hei kaikki! Ootteko koskaan kuulleet Tanssimaniasta vuodelta 58? Ette? No pitäkää hatuistanne kiinni, koska tämä on yksi historian oudoimmista tapahtumista. Kesällä Pivitstaitse Strasbourgissa, joka kuului silloin pyhän saksalais-roomalaiseen keisarikuntaan, tapahtui jotain todella omituista. 10 ihmiset alkoivat tanssia hallitsemattomasti kaduilla. Eikä kyseessä ollut mikään iloinen festivaali. Tämä oli mystinen sairaus, joka uuvutti ihmisiä, aiheutti vammoja ja jopa johti kuolemiin sydänkohtausten ja halvauksien takia. Kaikki alkoi naisesta nimeltä Frau Troffea. Eräänä päivänä hän alkoi tanssia kiihkeästi kadulla, eikä hän pystynyt lopettamaan. Viikon sisällä noin 30 muuta ihmistä oli liittynyt hänen seuraansa. Hämmentyneet ja kauhistuneet viranomaiset uskoivat, että lisää tanssia olisi parannuskeino, joten he palkkasivat muusikoita ja rakensivat lavan. Mutta tanssiminen vain kiihtyi. Kuukauden loppuun mennessä yli 400 ihmistä oli joutunut tämän kuolemantanssin valtaan. No, historioitsijoilla on muutamia teorioita. Jotkut uskovat, että kyseessä oli massahysteria, psykologinen ilmiö, jossa ihmisryhmä kokee samoja oireita yhteisen stressin tai ahdistuksen vuoksi. Toiset uskovat, että kyseessä oli torajyvän sisältämästä hallusinogeenisesta homesienestä johtuva ergotismi, joka aiheutti voimakkaita kouristuksia ja hallusinaatioita. Olipa syy mikä tahansa, vuoden 1958 tanssimania on edelleen yksi historian omituisimmista mysteereistä. Se on karu muistutus siitä, kuinka vähän me joskus ymmärrämme ihmismielestä ja kehosta. Joten seuraavan kerran kun tekee mieli tanssia, olkaa iloisia, että voitte lopettaa milloin haluatte. Pysykää uteliaina ja nähdään seuraavassa videossa.